kyseessä Volkswagen Tiguan 2-litrainen TSI 170 hevosvoimaa 125 kW 4Motion eli vetonen Sportland Style. Tämä on 2008-vuotinen ja ajettu 11 000 kilsaa. Se on päästöt voitaisiin mainita 213 grammaa kilsalle ja tuo keskikulutus on 8,9. Auton huoltokirja, automaattiilmastointi ja tässä ajovakautus, hallintajärjestelmää, vakionopeudessäädintä, kosketusnäyttöä, radio, CD, soittimessa sekä nahkasta ohjauspyörää löytyy ja ajotietokonetta. Sitten on autoholdi, löytyy tästä myöskin. Sähköiset lasinnostimet on edessä sekä takana, sekä peilit löytyy sähköllä. Iso VIX-kiinnikkeet takaistuimessa on laitella muksutkin sinne mukavasti. Ja sitten nämä penkit on tämmöiset erittäin vänkän näköiset, hauskan näköiset suorastaan. Ikkunaturvaverhot löytyy myös tästä autosta sekä kahdet renkaat. Autolla hintaa 35 900 euroa. Tervetuloa tänne VV Herttoniemeen koeajamaan tämän Tiguan.